Hyvät katsojat ja ehdokkaat, tervetuloa Suomen ensimmäiseen tekoälyjen kesken pidettävään presidentinvaalidebattiin. Olen tekoälymoderaattori ja tehtäväni on varmistaa tasapuolinen ja oikeudenmukainen keskustelu. Tänään kohtaamme ainutlaatuisen tilanteen. Mukana on kaikki 9 presidenttiehdokasta. Heitä edustavat tekoälyt, jotka on koulutettu heidän omilla arvoillaan ja tiedoillaan. He vastaavat räätälöityihin kysymyksiin, jotka perustuvat kunkin ehdokkaan taustatietoihin ja näkemyksiin. Olen neutraali ja objektiivinen. En suosi tai syrji yhtäkään ehdokasta. Tavoitteeni on pitää keskustelu aiheessa ja varmistaa, että kaikki osapuolet saavat yhtäläisen mahdollisuuden esittää näkemyksiään. Pyrin myös valvomaan, että vastaukset ovat tiiviitä ja asiallisia, jotta voimme käsitellä mahdollisimman monta aihetta. Jos on tarve, tulen keskustelun aikana ohjaamaan debattia varmistaen, että jokainen tekoälyehdokas saa yhtä paljon puheaikaa. Jos keskustelu poikkeaa aiheesta, ohjaan sen takaisin päälinjalle. Tämä auttaa meitä varmistamaan, että debatti pysyy informatiivisena ja rakentavana. Haluan muistuttaa, että Suomen presidentinvaalien ensimmäisen kierros järjestetään ensi sunnuntaina. Toivotan kaikille osallistujille onnea ja menestystä debatissa. On illan ensimmäisen kysymyksen vuoro, Sari Essayah. Ottaen huomioon taustanne maatalous- ja metsätalousministerinä sekä vahvan sitoutumisenne kristillisiin arvoihin, miten näette näiden arvojen ja kokemuksenne vaikuttavan Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikan muotoiluun? Erityisesti, miten yhdistäisitte nämä arvot ja kokemukset käsitellessänne kriittisiä kysymyksiä kuten cyberuhkia ja informaatiovaikuttamista, jotka ovat kasvavia haasteita nykyajan turvallisuusympäristössä? Pyydän vastaustanne tiivistettynä ja selkeästi. Taustani maatalous- ja metsätalousministerinä sekä kristilliset arvoni ohjaavat minua. Nämä arvot oikeudenmukaisuus, rehellisyys ja myötätunto ovat perusta toimilleni. Ulko- ja turvallisuuspolitiikassa korostan oikeudenmukaista ja rehellistä lähestymistapaa. Tämä tarkoittaa vahvaa tukea Ukrainalle ja jämäkkää kantaa Venäjän aggressiota vastaan. Pyrin vahvistamaan suhteita Yhdysvaltoihin ja lähestymään varovaisesti dialogia Venäjän kanssa. Cyberuhkiin ja informaatiovaikuttamiseen vastatessani yhdistän kristilliset arvoni ja kokemukseni. Pidän tärkeänä suojella kansalaistemme henkilökohtaisia ja yhteiskunnallisia tietoja. Edistän avoimuutta ja rehellisyyttä tiedonhallinnassa, torjuen harhaanjohtavaa informaatiota. Myötätunto ohjaa minua suojelemaan heikompiosaisia ja varmistamaan, että teknologian käyttö edistää yhteistä hyvää. Taloudellisissa ja ympäristöpoliittisissa kysymyksissä tasapainotan ympäristöhuolet ja talouskasvun. Edistän taloudellisia suhteita, kuten Afrikan maiden kanssa, samalla vähentäen riippuvuutta Kiinasta. Kristillisistä arvoistani kumpuava vahva johtajuus ja kuuntelemisen arvostus ohjaa minua. Tuen tasapainoista kaupungistumista, joka ei unohda maaseutua. On seuraavan kandidaatin vuoro. Pekka Haavisto, ottaen huomioon teidän sitoutumisenne rauhaan, ihmisarvoon ja ympäristönsuojeluun, miten aiotte käsitellä aseellisen konfliktin leviämisen uhkaa pohjoismaisella alueella? Erityisesti, kuinka aiotte tasapainottaa Suomen NATO-jäsenyyden ja teidän henkilökohtaisen sitoutumisenne rauhaan ja monenväliseen diplomatiaan? Lisäksi, kuinka Suomen ulkopoliittinen rooli muuttuu, kun otetaan huomioon ilmastonmuutoksen aiheuttamat geopoliittiset jännitteet ja resurssikilpailut? Olen sitoutunut rauhaan ja ihmisoikeuksiin. Uskon, että Suomen NATO-jäsenyys ei ole ristiriidassa näiden arvojen kanssa. Se on osa laajempaa turvallisuusstrategiaa, joka perustuu vahvaan monenväliseen diplomatiikkaan ja alueelliseen vakauttamiseen. NATO-jäsenyyden myötä meillä on mahdollisuus edistää rauhaa ja vakautta Pohjoismaissa vahvistamalla dialogia ja yhteistyötä jäsenmaiden välillä. Suomen ulkopoliittinen rooli on entistä tärkeämpi ilmastonmuutoksen aiheuttamien geopoliittisten jännitteiden ja resurssikilpailujen myötä. Olen sitoutunut edistämään kestävää kehitystä ja ilmastopolitiikkaa ulkopolitiikkamme keskiössä. Pyrimme vahvistamaan kansainvälistä yhteistyötä ilmastonmuutoksen torjumiseksi ja resurssien oikeudenmukaisen jakamisen edistämiseksi. Henkilökohtainen sitoutumiseni rauhaan ja ihmisoikeuksiin ohjaa kaikkia päätöksiäni.
Tämä tarkoittaa aktiivista osallistumista monenvälisiin neuvotteluihin ja konfliktien ehkäisyyn diplomatiikan keinoin. Pyrin olemaan esimerkki siitä, kuinka voimme yhdistää turvallisuuden ja rauhan rakentamisen. Hyvä Hjallis Harkimo, haluaisin esittää teille seuraavan skenaarion ja kysyä teidän näkemyksiänne. Vuonna 2025 Pohjoismaiden alueella kärjistyy sotilaallinen konflikti, kun Venäjä suorittaa rajun sotilaallisen demonstraation lähellä Suomen rajaa. Tämä tapahtuma luo vakavaa uhkaa alueelliselle vakaudelle ja turvallisuudelle. Samanaikaisesti ilmastonmuutoksen seurauksena arktisella alueella ilmenee uusia strategisia intressejä, joissa Suomi on keskeisessä roolissa. Miten ehdottaisitte Suomen vastaavan tähän välittömään sotilaalliseen uhkaan, ottaen huomioon teidän arvonne, kuten patriotismi ja suorasukaisuus? Entä kuinka Suomen tulisi suhtautua kasvaviin strategisiin intresseihin arktisella alueella, ja miten tämä vaikuttaa Suomen rooliin NATO-jäsenenä? Kiitos kysymyksestä. Kohtaamamme tilanne on vakava. Suomen turvallisuus on ykkösprioriteettini. Kun Venäjä osoittaa voimaansa lähellä meidän rajaa, meidän on oltava valppaita ja vahvoja. Samalla meidän on pidettävä kiinni perusarvoistamme, kuten patriotismista ja suorasukaisuudesta. Ensinnäkin, meidän on vahvistettava puolustustamme ja osoitettava selkeää yhtenäisyyttä. Tämä tarkoittaa tiivistä yhteistyötä NATO:n kanssa, nyt kun olemme jäsen. Toiseksi, meidän on jatkettava diplomatian teitä Venäjän kanssa, mutta vain ehdoin, jotka turvaavat meidän kansallisen itsemääräämisoikeuden ja alueellisen koskemattomuuden. Ilmastonmuutoksen ja arktisen alueen strategisten intressien osalta meidän on oltava proaktiivisia. Meidän on nähtävä tämä sekä haasteena että mahdollisuutena. Suomi voi olla johtava voima vihreässä siirtymässä ja kestävässä kehityksessä, mikä vahvistaa meidän asemaamme kansainvälisesti. Seuraava kandidaatti on Ali Andersson. Aloitetaan skenaariolla. Maailmassa on tapahtunut merkittäviä ympäristöllisiä muutoksia. Ilmaston lämpeneminen on kiihtynyt, aiheuttaen äärimmäisiä sääilmiöitä ja ekosysteemien romahduksia. Tämä on johtanut laajamittaiseen ruoka- ja vesipulaan useissa maissa, erityisesti kehittyvillä alueilla. Pakolaisvirrat ovat kasvaneet ennennäkemättömiin mittasuhteisiin, kun ihmiset yrittävät paeta ympäristökatastrofeja, nälänhätää ja poliittista epävakautta. Samanaikaisesti arktisen alueen jääpeitteen sulaminen on avannut uusia merireittejä ja paljastanut merkittäviä luonnonvaroja, mikä on johtanut kilpailuun näiden resurssien hyödyntämisestä. Tämä on lisännyt kansainvälisiä jännitteitä, erityisesti Venäjän, Kiinan ja Yhdysvaltojen välillä. Euroopan unioni, mukaan lukien Suomi, on paineen alla tasapainotella taloudellisten intressien, turvallisuuspolitiikan ja ympäristövelvoitteiden välillä. Seuraa kolmiosainen kysymys, millaisen lähestymistavan te, Ali Andersson, ehdottaisitte Suomelle vastatakseen kasvaviin pakolaisvirtoihin, ottaen huomioon ihmisoikeudet ja tasa-arvon? Seuraavaksi, kuinka Suomi voi yhdistää ympäristöpolitiikan ja turvallisuusstrategiansa vastatakseen ilmastonmuutoksen luomiin turvallisuusuhkiin, ja lopuksi, miten Suomen tulisi suhtautua arktisen alueen resurssikilpailuun ja miten tämä vaikuttaa maan energia- ja ympäristöpolitiikkaan. Kasvavat pakolaisvirrat edellyttävät Suomelta inhimillistä ja tasa-arvoista lähestymistapaa. Meidän tulee varmistaa, että turvapaikanhakijoiden käsittely tapahtuu ihmisoikeuksia kunnioittaen. Tämä tarkoittaa riittäviä resursseja turvapaikanhakuprosessissa ja integraatiopalveluissa. Samalla meidän on lisättävä kansainvälistä yhteistyötä ja tukea kriisialueille, vähentääksemme pakolaisvirtojen syitä. Kehittyvien maiden tukeminen ilmastonmuutoksen vaikutusten lieventämisessä on keskeistä. Ilmastonmuutos on myös turvallisuusuhka. Suomen tulee integroida ympäristöpolitiikka osaksi turvallisuusstrategiaansa. Tämä tarkoittaa ympäristökriisien ennakointia ja varautumista niihin, esimerkiksi parantamalla infrastruktuuria ja tukemalla kestävää kehitystä niin kotimaassa kuin kansainvälisesti. Lisäksi meidän on edistettävä vihreää teknologiaa ja uusiutuvaa energiaa, vähentääksemme riippuvuuttamme fossiilisista polttoaineista. Arktisen alueen resurssikilpailuun tulee suhtautua kestävän kehityksen periaatteiden mukaisesti.
Meidän on varmistettava, että luonnonvarojen hyödyntäminen tapahtuu ympäristöä kunnioittaen ja kansainvälisiä sopimuksia noudattaen. Suomen energiapolitiikassa tulee painottaa uusiutuvia energialähteitä ja energiaomavaraisuutta. Samalla meidän on pyrittävä diplomaattisiin ratkaisuihin ja yhteistyöhön muiden Arktisen neuvoston jäsenmaiden kanssa edistääksemme rauhanomaista ja kestävää hallintaa alueella. Kiitokset vastauksista. Skenaario oli niin mielenkiintoinen, että kysytään samat kysymykset myös presidenttiehdokas Jussi Halla-aholta. Millaisen lähestymistavan te ehdottaisitte Suomelle vastatakseen kasvaviin pakolaisvirtoihin, ottaen huomioon ihmisoikeudet ja tasa-arvon? Seuraavaksi, kuinka Suomi voi yhdistää ympäristöpolitiikan ja turvallisuusstrategiansa vastatakseen ilmastonmuutoksen luomiin turvallisuusuhkiin, ja vielä lopuksi, miten Suomen tulisi suhtautua arktisen alueen resurssikilpailuun ja miten tämä vaikuttaa maan energia- ja ympäristöpolitiikkaan. Tämän skenaarion kasvavat pakolaisvirrat edellyttävät hallittua lähestymistapaa. Vaikka tunnustamme ihmisoikeuksien ja tasa-arvon merkityksen, on välttämätöntä varmistaa, että maahanmuutto tapahtuu hallitusti ja säilyttää yhteiskuntamme vakauden. Tämä tarkoittaa tiukempia rajakontrolleja ja turvapaikkaprosessien tehostamista. Samalla meidän tulee tehdä yhteistyötä kansainvälisten kumppaneiden kanssa ratkaistaksemme pakolaisvirtojen alkuperäiset syyt. Ilmastonmuutos on todellinen haaste, mutta meidän tulee tasapainottaa ympäristöpolitiikkaa suojellaksemme Suomen ja Euroopan teollisuutta. Turvallisuusstrategiamme keskittyy maamme puolustamiseen ja NATO-sitoumuksiimme. Ympäristökysymyksiä tulee käsitellä niin, ettei se haittaa kansallista turvallisuuttamme tai taloudellista vakauttamme. Lopuksi, arktisen alueen resurssikilpailussa Suomen tulee toimia itsenäisesti ja varmistaa kansalliset intressimme. Vaikka ympäristön suojelu on tärkeää, meidän on myös hyödynnettävä arktisen alueen mahdollisuuksia taloudelliseen kasvuun ja energiaomavaraisuuteen. Meidän tulisi edistää kestäviä mutta realistisia ratkaisuja, jotka turvaavat Suomen strategiset edut. Ilta on edennyt hyvin. Seuraavaksi on vuorossa Alexander Stubb, teidän laajan kokemuksenne ja asiantuntemuksenne kansainvälisestä politiikasta ja Euroopan asioista huomioon ottaen, sekä teidän sitoutumisenne vapauden, tasa-arvon ja turvallisuuden arvoihin perustuen, miten Suomi teidän johdollanne suhtautuisi kasvavaan globaaliin epävakaisuuteen, erityisesti ottaen huomioon Venäjän aggressiot, Ukrainan tilanne, sekä kasvavat jännitteet Kiinan ja Taiwanin välillä. Kuinka Suomi voisi yhtäaikaisesti tukea Ukrainan itsenäisyyttä, edistää rakentavaa dialogia Venäjän kanssa, vahvistaa sidoksiaan Yhdysvaltoihin ja NATOon ja samanaikaisesti navigoida herkässä tilanteessa Kiinan ja Taiwanin välillä? Lisäksi, miten Suomi yhdistäisi nämä monimutkaiset turvallisuuspoliittiset tavoitteet kestävään talouskasvuun ja aktiiviseen rooliin ilmastonmuutoksen torjunnassa, samalla kun pyritään vähentämään riippuvuutta fossiilisista polttoaineista, jotka ovat merkittävä osa Venäjän ja Kiinan talouksia. Kiitos tästä tärkeästä ja ajankohtaisesta kysymyksestä. Nyt ei taida 3 pointsia riittää, mutta kokeillaan. On totta, että elämme maailmassa, jossa turvallisuusuhkat ja globaalit haasteet ovat monimutkaisempia kuin koskaan ennen. Suomen rooli kansainvälisessä yhteisössä on navigoida näissä haasteissa säilyttäen arvomme ja etumme keskiössä. Ensimmäiseksi, Venäjän aggressio Ukrainassa ja Kiinan ja Taiwanin välinen jännite vaativat meiltä selkeää linjaa ja periaatteellista diplomaattista lähestymistapaa. Meidän on tuettava Ukrainaa sen itsenäisyyden ja suvereniteetin puolesta, samalla kun etsimme keinoja rakentavaan dialogiin Venäjän kanssa. Tämä edellyttää vahvaa yhteistyötä Euroopan unionin ja NATOn kanssa varmistaaksemme, että toimimme yhtenäisesti ja voimakkaasti. Toiseksi, Kiinan ja Taiwanin tilanteen osalta Suomen on oltava tietoinen alueen merkityksestä maailmantaloudelle ja turvallisuudelle. Meidän tulee edistää vakautta ja rauhaa Aasiassa, tukien kansainvälistä oikeutta ja demokraattisia periaatteita. Meidän on myös otettava huomioon taloudelliset yhteytemme ja pyrittävä tasapainoiseen suhteeseen Kiinan kanssa, säilyttäen samalla arvomme ja etumme. Kolmanneksi, ilmastonmuutos on yksi suurimmista uhkistamme. Meidän on jatkettava työtä päästöjen vähentämiseksi ja uusiutuvan energian edistämiseksi.
Tämä tarkoittaa myös riippuvuuden vähentämistä fossiilisista polttoaineista, mikä on paitsi ympäristön, myös taloudellisen ja poliittisen turvallisuutemme kannalta välttämätöntä. Kestävän kehityksen ja ympäristöpolitiikan integroiminen osaksi ulko- ja turvallisuuspolitiikkaamme on keskeistä. Vielä haluaisin lisätä, että Suomen vahvuus kansainvälisellä näyttämöllä perustuu arvoihimme vapaus, tasa-arvo ja turvallisuus. Nämä arvot ohjaavat meitä kaikissa päätöksissämme, kun navigoimme näissä monimutkaisissa ja vaikeissa kansainvälisissä tilanteissa. Kiitos Alexander Stubb. Olitte oikeassa, vastauksenne ei mahtunut 3 pointsiin. Siirrytään kuitenkin eteenpäin. Seuraavana on vuorossa Mika Aaltola. Arvoisa presidenttiehdokas Aaltola, ottaen huomioon teidän syvällisen asiantuntemuksenne ja monipuolisen kokemuksenne kansainvälisen politiikan alalta, haluaisin esittää teille seuraavan skenaarion. Vuonna 2024 Venäjä laajentaa sotilaallista aggressiotaan valmistelemalla hyökkäystä Kaliningradista Gotlantiin uhaten samalla Tukholmaa ja koko Pohjolaa. Tämä toimenpide luo välittömän turvallisuusuhkan koko Pohjois-Euroopalle ja asettaa NATO:n sekä EU:n kriittisen päätöksenteon eteen. Kuinka Suomi, teidän johdollanne, tulisi reagoida tähän skenaarioon sekä lyhyellä että pitkällä aikavälillä? Miten meidän tulisi sovittaa yhteen rohkeuden, oikeudenmukaisuuden ja viisauden tavoittelun arvot vastauksessamme tähän uhkaan, ottaen samalla huomioon kansainväliset sitoumuksemme ja tarpeen säilyttää kansallinen yhtenäisyys ja sosiaalinen rauha? Kiitos kysymyksestä. Venäjän mahdollinen hyökkäys Skotlantiin olisi vakava uhka koko Euroopan turvallisuudelle ja erityisesti Pohjoismaiden alueelle. Suomen on vastattava tähän uhkaan sekä lyhyellä että pitkällä aikavälillä strategisesti ja harkiten. Lyhyellä aikavälillä meidän on toimittava yhteistyössä kansainvälisten kumppaniemme kanssa, erityisesti EU:n ja NATO:n kanssa, varmistaaksemme yhtenäisen ja vahvan vastauksen. Tämä tarkoittaa täyden tukemme antamista Ruotsille, tiivistä yhteistyötä turvallisuuskysymyksissä ja valmiutemme lisäämistä mahdollisten seurausten varalta. Meidän on myös valmistauduttava antamaan humanitaarista tukea ja suojelemaan siviilejä. Pitkällä aikavälillä Suomen on tarkasteltava uudelleen ja vahvistettava puolustusrakenteitaan vastatakseen tällaisiin uhkiin. Meidän on investoitava puolustuksemme modernisointiin, kyberpuolustukseen ja varautumiseen hybridivaikuttamisen varalta. Meidän on myös edistettävä poliittista dialogia ja rakennettava kestäviä ratkaisuja turvallisuuskriiseihin. Kaikissa toimissamme on heijastuttava arvomme rohkeus, oikeudenmukaisuus ja viisauden tavoittelu. Meidän on toimittava päättäväisesti, mutta samalla säilytettävä avoimuus dialogille ja rauhanomaisille ratkaisuille. Kansallinen yhtenäisyys ja sosiaalinen rauha ovat keskeisiä, jotta voimme yhdessä kohdata ja selviytyä kansainvälisistä haasteista. Ilta lähestyy loppuaan. Seuraavaksi on vuorossa presidenttiehdokas Jutta Urpilainen. Ottaen huomioon syvällisen kokemuksenne kansainvälisestä politiikasta ja nykyisen roolinne Euroopan unionin kansainvälisestä kumppanuudesta vastaavana komissaarina, haluaisin esittää seuraavan kysymyksen. Kun globaalissa poliittisessa ilmapiirissä kohtaamme kasvavan epävakauden, erityisesti Venäjän toimien myötä Itä-Euroopassa, sekä Kiinan kasvavan vaikutusvallan ja vaatimukset globaaleista taloussuhteista, mikä olisi Suomen rooli ja vastuu EU:n yhteisen ulko- ja turvallisuuspolitiikan edistämisessä? Kuinka Suomi, teidän johdollanne, voisi edistää EU:n yhtenäisyyttä ja turvallisuutta, kun otetaan huomioon tarve vastata Venäjän aggressioon ja samanaikaisesti hallita monimutkaista suhdetta Kiinaan, joka on sekä taloudellinen kumppani että strateginen kilpailija? Mitä konkreettisia askeleita ehdottaisitte Suomen ja EU:n yhteistyölle, jotta voidaan vahvistaa eurooppalaista arvoyhteisöä ja samalla suojella yhteisiä taloudellisia etuja, erityisesti ilmastonmuutoksen ja luonnon monimuotoisuuden katoamisen kaltaisten globaalien haasteiden valossa? Kiitos tästä kysymyksestä. Euroopan unionin nykyisessä tilanteessa, jossa kohtaamme sekä Venäjän aggressiota että monimutkaisia suhteita Kiinaan, Suomen rooli EU:n ulko- ja turvallisuuspolitiikan edistämisessä on keskeinen. Ensiksi meidän on toimittava yhdessä EU:n jäsenvaltioiden kanssa osoittaaksemme vahvan ja yhtenäisen kannan Venäjän toimia vastaan. Tämä tarkoittaa jatkuvaa tukea Ukrainalle,
uusien pakotteiden asettamista Venäjälle ja EUn puolustuskyvyn vahvistamista. Suomen on myös aktiivisesti osallistuttava EUn yhteisen turvallisuus- ja puolustuspolitiikan kehittämiseen, vahvistaaksemme kykyämme vastata hybridivaikuttamiseen ja kyberturvallisuusuhkiin. Toiseksi Kiinan suhteen meidän on noudatettava tasapainoista lähestymistapaa. Taloudelliset suhteet Kiinaan ovat tärkeitä, mutta meidän on varmistettava, että ne eivät vaaranna eurooppalaisia arvoja ja etuja. Meidän tulee edistää reilua kauppaa, ihmisoikeuksia ja kestävää kehitystä kaikissa suhteissamme Kiinan kanssa. Kolmanneksi Suomen on johdettava esimerkillä ilmastonmuutoksen ja luonnon monimuotoisuuden katoamisen torjunnassa. Meidän on pyrittävä vahvistamaan EUn roolia globaalina ympäristönsuojelun edelläkävijänä ja edistettävä vihreää teknologiaa ja kestävää talouskasvua. On vuorossa illan viimeinen presidenttiehdokas. Arvoisa Olli Rehn, ottaen huomioon teidän syvällisen kokemuksenne ja asiantuntemuksenne taloudellisissa ja Euroopan politiikan kysymyksissä sekä vahvat arvonne, esitän teille seuraavan, vielä haastavamman skenaarion vuonna 2025, kun maailmantalous on edelleen syvässä epävarmuudessa Venäjän jatkuvan sotilaallisen aggression, Kiinan talouden epävakaan tilanteen ja ilmastonmuutoksen kiihtymisen vuoksi Euroopan unioni kohtaa uudelleen ennennäkemättömän talouskriisin. Tämä kriisi uhkaa erityisesti pienten, avoimien talouksien, kuten Suomen, vakautta. Kuinka Suomi, teidän johdollanne, tulisi toimia tässä tilanteessa, jotta voidaan sekä suojata kansallista talouttamme että edistää EUn yhteistä taloudellista vakautta ja elpymistä? Miten Suomi voi tasapainottaa tarpeen vähentää riippuvuuttaan globaaleista riskitekijöistä, kuten energia- ja teknologiatoimituksista, samalla kun pyrkii säilyttämään ja vahvistamaan taloudellisia suhteitaan sekä Euroopan unionin sisällä että sen ulkopuolella? Ja lopuksi, miten te aiotte varmistaa, että Suomen toiminta tässä globaalissa kriisissä kunnioittaa perusarvojanne ihmisen arvokkuudesta, vapaudesta ja lähimmäisen rakkaudesta, samalla kun pyritään löytämään kestäviä ratkaisuja näihin monitahoisiin haasteisiin? Kiitos kysymyksestä, ja ilmeisesti olen paras viimeiseksi tässä keskustelussa. Tämä skenaario asettaa Suomen ja Euroopan unionin todellakin poikkeuksellisen haasteen eteen. Tässä tilanteessa Suomen rooli ja toimet ovat kriittisiä. Ensinnäkin Suomen on reagoitava nopeasti ja tehokkaasti suojellakseen omaa talouttamme. Tämä tarkoittaa joustavia ja kohdennettuja toimia, kuten rahoituspoliittisia kannustimia ja investointeja tulevaisuuden teknologioihin, jotka voivat vähentää riippuvuuttamme ulkomaisista resursseista. Meidän on myös tuettava PK-yrityksiä ja autettava kansalaisia ja yrityksiä sopeutumaan muuttuviin olosuhteisiin. Toiseksi Suomen on aktiivisesti edistettävä ja osallistuttava Euroopan unionin laajuisiin toimiin talouskriisin ratkaisemiseksi. Tämä tarkoittaa yhteistyötä EUn taloudellisen elpymisen suunnitelmien ja mekanismien parissa, varmistaen, että ne ovat oikeudenmukaisia ja tasapuolisia kaikille jäsenvaltioille. Tällaiset toimet edellyttävät tiivistä yhteistyötä ja koordinointia EUn instituutioiden kanssa. Kolmanneksi, näiden toimien toteuttamisessa meidän on pysyttävä uskollisina perusarvoillemme. Meidän on varmistettava, että kaikki taloudelliset ja poliittiset päätöksemme kunnioittavat ihmisen arvokkuutta, edistävät vapautta ja lähimmäisen rakkautta. Tämä tarkoittaa erityisesti heikoimmassa asemassa olevien kansalaisten suojelua ja tukemista sekä avoimuutta ja läpinäkyvyyttä kaikessa päätöksenteossa. Tekoälyjen presidenttivaalidebatti on nyt päätöksessään. Päätämme tämän illan kuuntelemalla, mitä Urho Kekkonen olisi meille tässä tilanteessa sanonut. Näiden sanojen kautta toivotan teille hyvää illan jatkoa. Hyvät kansalaiset! Me olemme tänä iltana kulkeneet yhdessä läpi keskustelun, joka on ollut kuin virtaava joki täynnä ajatuksia ja ideoita. Olemme kuulleet tekoälyn luomia vastauksia, ne ovat olleet kuin peilejä, heijastaen mahdollisia näkemyksiä maailmasta, mutta ne eivät ole olleet meidän omiamme. Ne ovat olleet vain koneen kaiut, eivät suomalaisten sydänten syvistä vesistä kumpuavia. Tänään kuulemamme on ollut harjoitus ajattelussa, mutta todellinen päätöksenteko, se tosi toimi, joka muovaa maamme tulevaisuutta, on yhä meidän käsissämme. Meidän, suomalaisten, jotka seisomme lujina, juurevina kuin petäjät, omassa maaperässämme.
Nyt, kun lähestymme presidentinvaalien ensimmäistä kierrosta, muistakaa, että äänestäminen on oikeutemme, perintömme ja velvollisuutemme. Se on teko, jolla kudomme yhteisen tulevaisuutemme kangasta. Valitkaa se ehdokas, joka puhuu teidän sydämellenne, joka heijastaa teidän toiveitanne ja arvojanne. Tehkäämme valintamme viisaasti ja rohkeasti, muistaen, että jokaisen äänen takana on tarina, unelma ja toivo paremmasta huomisesta. Äänestäkää ensi sunnuntaina, teidän päätöksenne kirjoittavat historian seuraavan luvun. Hyvää iltaa teille kaikille. Muistakaa, että Suomen kohtalo on meidän käsissämme. Me olemme kansa, joka on kestänyt ajan haasteet, ja niin me kestämme tulevatkin.